pistää ja viluttaa. Ai ai, otanpa tuosta lisää peittoa, ettei viluttaa. Ai ai, pintaa pistää. Mitäs täällä käydetään? Peittoja vaan, herra Ylväpi, huomio! Sotamies Kaappio yläpeti! VUP:ssä on herra Ylväpi, ilmoitti sama. Kiitän, jatkakaa! Mutta mitäs täällä kääritään? Herra Ylvää, saanko puutella? Okei, okay. Peittoja vaan tässä kääritään, herra Ylväpeli, peittoja vaan! Lomalle, kos pitäis! Niin pitäis, herra Ylväpeli, mutta tässä vaan peittoja kääritään. Pysykääpäs asia, sotamies! Kyllä, herra Ylväpi! No koska se loma alkaa? Niin, koska se alkaa! No eikö sitä nyt alku peittoja kääritään? Toivon vaan, että Ylväpeli olisi hyvät ilmat lomalla, meinaan hyvät lomailmat, meinaan... Kiitän! Jatkakaa! Sotamies Kaappi! Herra Ylvä! Muista tuntette pinnaa palveluksesta? Kuin niin, herra Ylväpeli, en pinnaa! Ajattelin vaan, kun sinä vain käärit ja pitäisi olla teestä ja koulutus! Varustus, nahkintaat, rautkanki, tuhku! Herra Ylväpeli, kenttäpullo! Oikein! No miksi te sitten ole? Herra Ylväpeli! Niin? Saanko puhutella? Okei, hyvä! Haastan Markalla mukaan kaikki Suomen vasenkätistä Ylväpelit ja kaikki muut, jotka ei voi hyvin! Kaleva! Kurnu! Voitit! Kiitos! Turjaan kiitän! Sotamies Kaappi! Herra Ylväpeli! Tiedättekö, Suomessa on oikean käden sormin luettavissa kaikki vasenkätiset Ylväpelit! Yksi, herra Ylväpeli! Yksi! Ja henkin on nimetön! Housut, herra Ylväpeli! Oikein! Ymmärrättekö? Ymmärrän, herra Ylväpeli! Arvitset kyysti, voi pii, et istu, voi en jää täällä armeijassa! Ymmärränhän me! Ajoit se Karjala-poiki! Karjala-poiki! No tervet! Karjalan poiki!